Moro. Hyvää päivää. Sulle olisi kyytiä nyt tuolla Kyyti. pihalla. Tervetuloa sisään. Minä olen pikkusen tässä kesken valmistautumisessa. No ei se mitään. Valmistaudu ihan rauhassa. Kun ei mulle annettu ihan semmoista niin sanottua tarkkaa, niin minä olen ollut pikkusen tässä hälytysvalmiudessa, mutta menen sitten kotiin. Sitten tullaan kun kerittää. Tarkistetaan Risto, että on tärkeimmät mukana, eli avaimet. Niin, että pääseekin kotiin. Eikö se ole ihan se, niin kuin se tärkein asia? Yksi tärkeimmistä asioista. Tää on vielä vilkaistu peili, jos nappu oho. Ei se muuks muutu. Se on hyvä. Sit mennään. Maloja ei jää. Otta nää pois. Kuljettaja voima. Nonne. Nonne. Päästään sinut. Aina sanon heippa. Kodille. Niin. Mulla on aina tämmönen. Mä en tiedä, mistä se on. Mulla on aina tämmönen tulee. Kodille pitää sanoa heippa. Minä ajattelin, mistä ne löytää tänne. Kyllä, kyllä. Salapoliisityötä, salapoliisityötä. Kyllä, tämä arvo vaan teitä syntyy. Mä just naapuri muutti tuossa äsken. Mä jos vaikka työt jäivät tuolla kuin piha eteen, ne. Niin että pääset pojat lähtien. Hele, hetsi, töihankaan. Voi elämä. Mitä tämä peli on? Ollaanko täällä ihan niinku... Ei, hyvää päivää. Minä en ole Pirkka Mikänen ja ilmeisesti pyysi edos. Ihan miten vaan nyt on niin vahattoman liukas, että pitää olla hyvin paro. Tää Risto menee. Kaikki ne kamerat. Päästä, siinä se peilillä varmaan. Ja se kun minä tänä aamuna täällä on lumitöissä, kun tupsa otteli nurin. Oi ei. Kiitos teille. Voi kiitos. Nyt täytyy vissi kengätkin puhdistaa oikein kunnolla. On niin on liukasta kyllä. Joo, kyllä. Ketä? Siis nyt olisi pitänyt kikkurat olla päässä kun näin hienolla pirssillä lähdetään. Eikä. Onko kuljettaja käynyt ennen eläkkeelle lähteviä näin hienolla autolla? Näinkin ollaan tullut kyllä vielä tätä. Tällä autolla on aika paljon keikkaa. Jaha. Ai, ai. Minä odotin Ullaa ja tuota Timoa ynnä muita kumppaneita. Ja saitkin minut. Kyllä tuota. Kyllä en osannut ensi pienessä kuvitelmissakaan, että sitä tullaan oikein leijona kyyville. Oi hyvääni aikat. Joo. Täytyypä sanoa, että erästä siivoojaa haettiin panssarilla, mutta panssarivaunulla, mutta tätä haettiinpä oikein. Saisiko sitä automerkin tietää? Volvolla. Selvä. Ja kun siinä tuota... Siinä, eikö se ole toi lampi? Siinä tuota... Kukaan se? Ei mulle sanottu mitään suoraan, mutta semmosia... Vihjeitä. Vihjailuita, pilkkihalaria. Joo. No se on ihan aika... Niin. Paljonkin vihjattu sitten. Sellaisia vihjailuja. Eikö se tule jäällä lunta kuule huaroihin asti? Ei ehkä ihan niin paljon. No niin, kato nyt. Tännehän sitä. Aha. Portti on. Tää vissiin kiertää toista kautta sitten. Tänne ei tulekaan ihan Ylenkylälle Risto. Niin. Ei ihan niin vaan päästä. Ei. Kaikki eläkkeelle lähtevät niin. Ei tule. Harvat ja valittu. Harvat ja valittu. Mustalla autolla.
Mustangilla täällä työnnellään varipaan kanssa. Rennosti. Niin mikäs tässä kierrellään? Mitäs tässä? Kuljettajana toimii luotettava puolella. Kuljettajani, ei kun ajella. Kyllä. Käydään niin monella portilla, että ruvetaan pääsemään. Ja nähän taitaa olla puoli kaupunkia. Ei jumakaan. Eikä! Ei! Kuka on keksinyt mulle tällaisen? Ei! Eikä! Eikä! Sanon minä! Sanon minä, että eikä! Voi päivä. Se on päivä. Se on päivä. Kyllähän tän... Samalla laitettiin vähän uusi teema tälle. No minä huomattin jo tuolta, kun me kuljettaja otakaa meitä. Nyt on tehty kirkkoja jälkeen. Juomia löytyy ja puheet, suuret puheet pitää sitten kilpailujen jälkeen. Ja... No joo. Eikö se ollut sovittu, että mitään suurempia ei, puheita... Ei, me mitään suuria. Ei, eikä pieniä. Ollaan hyvin rentoja. Ihan pieniä vaan. Pieniä. Pilkki Jatkara löytyy tuolta ja Pilkki tuossa on sivu. Mutta kun minä katson, onko nämä kaikki niitä, joita minä joskus nähnyt? On ne. Kyllä ne on asallisia. Hyvää päivää. Minä katson, onko se puol kaupunki. Joo. En, voin sanoa pojat hei, että jotkut vietiin eläkkeelle, kun tuolla, sano nyt, mitä mä ristin tuulessa. Panssarivaunulla vai? Mut montakahan on viety kuule tällaisella, oikein hirvittää ryki. Sä oot usko, alanko päpät, kun mä laskenut kotoon pihalle, kuule hän seisoo vielä. Saisinko sen retkoon? Sirkka kiittää. Kaikkien naapureiden ovikelloa kuitenkin. Mitenkä? Mitenkä? Tilautit, kun kaikkien naapureiden ovikelloa näin. Jos olisin täks tiennyt, niin tuota. Aivan sata no, varmasti, niin. Jos pihalla on ollut kuule porukka. Kenraalikyyti olottaa. Voi päin. Anna Sirkalla lämmintä vaadetta. Kyllä täältä löytyy. Kiitos oikein paljon kuljettajalle. Joo.